Kiitos. Ja aloitan tämän heti vastaamalla tähän kysymykseen, syrjäyttääkö seksuaalinen suuntautuminen nuoria. Sanoisin, että seksuaalinen suuntautuminen tai sukupuolen moninaisuus ei itsessään syrjäytä ketään. Kaikkihan me asetutaan osaksi sitä seksuaalisuuden ja sukupuolen moninaisuutta, mutta koulutuksen ja työelämän käytännöt ja niihin liittyvät normit ja se sukupuolittuminen ja sukupuolittaminen, mikä niissä tapahtuu, niin luo joillekin lapsille ja nuorille epäoikeudenmukaisia asemia ja toisaalta tuottaa joillekin etuoikeutettuja asemia. Sukupuoli-identiteetti ja se ilmaisun sekä seksuaalisen suuntautumisen perusteella esiintyy edelleen syrjintää, henkistä ja fyysistä väkivaltaa ja muuta epäselvästä kohtelua oppilaitoksissa, peruskoulussa, työelämässä. Ja nämä osaltaansa heikentää seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin kuuluvien nuorten pärjäämistä koulussa ja myöskin pääsemistä työelämään. Tässä meidän hankkeessa hyödynnettiin tällaista kyselyaineistoa, yli 1800 ei-heteroseksuaalista ja transnuorta vastasi siihen. Heistä kertoi 20% eli viidesosa kokeneensa syrjintää, väkivaltaa tai epäasiallista kohtelua työelämässä. Koulutuksen puolella nämä luvut olivat suurempia. Ei-heteroseksuaalista vastaajista 30% toi tällaisen esiin ja transvastaajista 40%. Eli varsin suuri osuus näistä vastaajista oli kokenut oman koulunsa tai työpaikan turvattomaksi. Ja nämä arvatenkin koulun ilmapiiri vaikuttaa siihen, että miten he kertoo ja ilmaisee omaa seksuaalista suuntautumistaan tai sukupuoli-identiteettiään siellä kouluympäristössä. Ja useille lapsille ja nuorille se ratkaisu on se, että salataan se, millainen ihminen olen. Toisaalta se, että koulukulttuuri odottaa tietynlaista käyttäytymistä pojilta ja tytöiltä tai sellaiseksi oletetuilta, niin heijastuu siihen, että miten se nuori tuntee kokevansa itsensä kuuluvan siihen osaksi sitä yhteisöä. Ja nämä kaikki vaikuttaa siihen, että koulutus saatetaan keskeyttää, saatetaan jättäytyä sieltä koulusta, varsinkin joiltain tunneilta pois tässä kyselyssä. Erityisesti liikuntatunnit oli sellaisia, joilta saatettiin jäädä pois. Osittain varmaan niiden sukupuolijaon takia. Ja se heijastui myös työelämän ulkopuolelle jäämiseen tässä kyselyssä. Tässä tuli esiin, että koulutus- ja uravalintoihin sukupuolen moninaisuuteen ja seksuaalisen suuntautumiseen liittyvillä asenteilla oli vaikutusta. Etenkin transnuoret kertoi, heistä 40% toi esiin, että sukupuolen moninaisuuteen liittyvät asenteet oli heijastunut heidän koulutusvalintoihinsa. Ei-heteroseksuaalisilla nuorilla tilanne oli vähän parempi, mutta heistäkin varsin monet ja erityisesti miesvastaajat heidän osaltaan niin toi tämän esiin, että seksuaalisuuntautumiseen liittyvät asenteet vaikutti heidän koulutus- ja uravalintoihin. Ja käytännössä tarkoitti sitä, että osa näistä ei-heteroseksuaalista nuorista miehistä, nämä olivat alle 30-vuotiaita siis, niin toi esiin, että he vältti erityisesti tällaisia miesenemmistöisiä koulutusaloja ja ammatteja, koska ajatteli, että niissä todennäköisemmin kohtaa epäasiallista kohtelua ja syrjintää. Sitten tästä työelämään suuntautumisesta, niin tässä tuli esiin, että myös eroja ei-heteroseksuaalisten ja transvastaajien osalta siinä, että miten suhtautui tulevaisuuden tilanteeseen, että onnistuuko löytämään hyvän työpaikan tulevaisuudessa. Ei-heteroseksuaalisilla vastaajilla niin enemmistö, selvä enemmistö, odotti, että he löytää tällaisen hyvän työpaikan, ja ei-heteroseksuaaliset miehet oli asiasta varmempia kuin ei-heteroseksuaaliset naiset. Transvastaajien osalta tilanne ei ollut niin hyvä. Lähes puolet
transfeminiinistä vastaajista, eli sellaisista transvastaajista, jotka on määritelty lapsena tai vauvana pojiksi, niin heistä 20% oli pessimistinen tulevaisuuden hyvän työpaikan löytämisen näkökulmasta. Ja osa heistä toikin avovastauksessa esiin sen, että he niin kuin, ei aiokaan hakeutua työelämään lainkaan. Tai ei ainakaan hakeudu koulutukseen tai työelämään ennen kuin he on läpikäynyt sukupuolen korjausprosessin transsukupuolisina. Meidän yhteistyö sidosryhmän SETAn transtukipiste ja SETAn jäsenjärjestö Dreamwear Clubin, TRASEKin ja tasa-arvovaltuutetun yhteisen kyselyn perusteella, se julkaistiin viime syksynä, se oli tarkoitus sukupuolivähemmistölle nimenomaan työelämäkokemuksista, niin siinä näistä transvastaajista viides osa toi esiin, että he on työttömänä, eli varsin iso joukko. Mitä sitten voitaisiin tehdä asioiden parantamiseksi? Oppilaitosten ja työpaikkojen käytäntöjä tulee kehittää turvallisiksi oppilaan tai työntekijän sukupuolesta ja seksuaalisuudesta riippumatta. Ja nämä oikeudenmukaiset ja turvalliset olosuhteet edistäisivät sitä, että voisi keskittyä siihen varsinaiseen tehtävään, mikä siellä koulutuksessa on ja työpaikalla, eli työhön ja opiskeluun. Ne ehkäisisivät myös vuorovaikutus- ja itsetunto-ongelmia, kiusaamista, häirintää ja normapainetta olla joku muu kuin on. Näissä palveluissa, tuki- ja ohjauspalveluissa, terveyspalveluissa tulisi ottaa huomioon seksuaalisuuden ja sukupuolen moninaisuus ja niihin liittyvät haasteet ja aktiivisesti purkaa heteronormatiivisia käytäntöjä, jotka edelleen on varsin tyypillisiä. Ja sukupuolivähemmistöjen pääsyä oikea-aikaisesti sukupuolen korjausprosessiin tulisi helpottaa. Ja tämä tarkoittaisi sitä, että tämä nykyinen laki sukupuolen vahvistamista pitäisi muuttaa ihmisoikeuksia ja itsemääräämisoikeutta kunnioittavaksi. Näin on esimerkiksi Norjassa tehty. Siellä nuoret voi jo saada sellaista hormonihoitoa, joka ehkäisee sen, että heille kehittyy näitä murrosien sukupuolityypillisiä piirteitä, joita he ei niin kuin halua. Ja sitä kautta heidän on sitten helpompi elää siinä omaksi kokemassaan sukupuolessa jo siellä koulussa ja oppilaitosaikana ja työelämää aloittaessa, kun Suomessa tämä sukupuolen korjausprosessin käynnistyminen on mahdollista vasta 18-vuotiaana. Sitten toinen keino on noudattaa lakia yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolain säädännön osalta. Sitähän monetkaan oppilaitokset ja työpaikat eivät tällä hetkellä noudata tai ainakaan toteuta sitä sillä tavalla kuin pitäisi. Ja olisi myös hyödyllistä, että näissä tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnittelun yhteydessä, jota edellytetään siis peruskoululta ja toisen ja korkea-asteen oppilaitoksilta ja yli 30 hengen työpaikoilta, niin että niissä käsiteltäisiin myös seksuaalisen suuntautumiseen ja sukupuolen moninaisuuteen liittyviä teemoja. Eli kehitettäisiin aktiivisesti sellaisia keinoja, joilla saataisiin muutettua niitä käytäntöjä tasa-arvoisemmiksi ja yhdenvertaisemmiksi. Ja tämä olisi myös oppilaitosten ja peruskoulujen näkökulmasta erittäin. Nythän usein, jos oppilaitokset on tehnyt tämän, niin siellä saattaa olla, että pari opiskelijaa jostain oppilaskunnasta osallistuisi johonkin työryhmään, joka laatii yhdessä opettajien kanssa paperin. Että jos kaikki opiskelijat, koululaiset osallistuisivat tähän prosessiin, niin siinä voisi aktiivisesti myös harjoitella sitä, mitä laki edellyttää, eli että kouluissa pitää edistää tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta. Ja se myös edistäisi varmaan heidän niin kuin kykyään lisätä osallisuuden tunnetta ja myöskin sitten työelämässä lisätä sitä yhdenvertaisuutta. Ja me esitetäänkin, että näistä suunnitelmista koottaisiin tällainen tietokanta, josta kaikki kuluttajat ja työnhakijat ja opiskelupaikkoihin hakijat voisivat käydä tsekkaamassa, että minkälainen se tasa-arvo- ja yhdenvertaisuuden tilanne on oppilaitoksissa ja työpaikoilla, ja sitä kautta myös hyvät ideat leviäisi käytäntöön. Sitten vielä lopuksi mä haluaisin nostaa esiin, että vaikka mä oon tässä käsitellyt tätä nimenomaan seksuaali- ja sukupuolivähemmistön näkökulmasta, niin tämähän hyödyttäisi nämä uudistukset kaikkia ihmisiä kouluissa ja työpaikoilla, ja lisäisi kaikkien hyvinvointia ja tasa-arvoa. Ja sitten mä haluan vielä yhden kommentin liittyen osittain tämän päivän
esityksiinkin, kun me puhutaan NEET-nuorista tai pitkäaikaistyöttömistä miehistä, niin erityisesti NEET-nuorista, jotka täällä on ollut esillä, työelämä- ja koulutuksen ulkopuolella olevista nuorista, niin usein korostuu tämä poikahuoli, huoli pojista, ja unohtuu se, että taisi olla 16% naisista, nuorista naisista tai sellaisista oletetuista, jotka on myös näitä NEET-nuoria. Kannattaisi ehkä kiinnittää huomiota myös tyttöihin ja naisiin, kun pyritään niin tätä huono-osasta vähentää. Ja toisaalta sitten taas näiden miestenkin osalta, niin olisi hyvä, tai nuorten miesten poikien osalta olisi hyvä muistaa, että ensinnäkään kaikki heistä näissä tilastoissa eivät ole poikia tai miehiä. Osa heistä on naisia, osa on muun sukupuolisia, sukupuolettomia, intersukupuolisia, transvestiitteja. Eli että tämä meidän koko tapa keskustella ja tutkia näitä asioita niin tuottaa myös tätä sukupuolijakoa, joka välttämättä sitten ei ole kauhean tosi asiallista edes. Sitten olisi hyvä muistaa, että siellä on ei-heteroseksuaalisia nuoria, maahanmuuttajataustaisia, vammaisia, mielenterveysongelmaisia ja niin poispäin. Että se on hyvin niin kuin kirjava joukko aina nämä meidän kohteena olevat nuoret miehet, joista me ollaan kovin huolissaan. Ja jos me halutaan oikeasti vähentää heidän määräänsä Suomessa, niin sitten pitäisi kiinnittää kaikkiin näihin erontekoihin ja niiden risteämiin. Kiitos. Kiitos Jukka. Kysymyksiä Jukalle. Mun täytyy nopeasti kysyä tosi käytännön kysymys. Mainitsit myös semmoisen hyvien käytäntöjen tietokannan, koska just tämä moninaisuuden huomioiminen on varmaan sellaista, että pyörä ei tarvitsisi aina keksiä uudestaan, vaan parempi tiedonjako ammattilaisten kesken olisi tosi hyvä juttu. Kuka voisi tällaista tietokantaa ylläpitää? Missä se fiksuimmin sijaitsee? Se yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolainsäädäntöhän ei sitä nyt tällä hetkellä valitettavasti edellytä, että viranomaiset seuraisivat, miten tämä tosiasiassa toteutuu tämä velvoitteen noudattaminen oppilaitoksissa ja työpaikoilla, mutta varmaan se voitaisiin niin kuin ministerien välillä, tässähän on monen ministerien alueella oppilaitokset, opetuskulttuuriministeriön, TEM, STM, muut tahot voisi olla aktiivisesti niin kuin toteuttamassa tätä tietokantaa ja myöskin sit se mahdollistaisi sen, että niin kuin positiivista näkökulmasta todellakin, että niitä hyviä käytäntöjä pystyisi levittämään, parhaita ratkaisuja palkita, asiakkaat, työntekijät, opiskelijat saisi tietoa siitä, miten, mikä se on se tilanne ja taso ja mihin kannattaa hakeutua. Se lisäisi myös niin kuin kansalaisten niin kuin mahdollisuuksia ja osallisuutta sitä kautta. Twitterissä nostettiin myös esiin kysymys, joka oikeastaan kaikille tänään puhuneille, mutta itse asiassa sopii myös Jukalle oikein hyvin. Miten näet näiden meidän ympäri Suomea perustettujen ohjaamopalvelupisteiden roolin syrjäytymisen ehkäisemisessä? Nehän on siis tällaisia matalan kynnyksen monta palvelua saman katon alle yhdistäviä pisteitä. No, en ole siihen tutustunut niin kuin tutkimukseen omien teemojen näkökulmasta, eten pysty sitä niin kuin suoranaisesti arvioimaan, mutta ylipäänsä näistä, kun mietitään niin kuin esimerkiksi nuorille suunnattuja palveluja, niin niissäkin helposti saattaa olla sellainen vähän yksikantainen näkökulma, että mielletään esimerkiksi niin kuin sukupuoli aika kaksijakoisesti ja oletetaan, että kaikki ne pojaksi oletetut haluaa samaa asiaa tai heille toimii samat menetelmät ja kuviot ja se ei todellakaan pidä paikkaansa. Siellä seinän vieressä kysymys, kommentti Jukalle. Kiitos edelleen Anssi Pirttijärvi ja lapsiasiavaltuutetun toimisto. Tässä aikaisemmin puhuttiin tästä lapsiin liittyvästä tiedosta ja vähän se tiedon puutteesta, niin yksihän tämän HLBTI-asioissa on tämä tiedon puute, eli että monet tiedot perustuu tähän erillistutkimukseen. Meillä on lapsiasiavaltuutetun toimistolla HLBTI-työryhmä, jossa on pohdittu muun muassa sitä, että olisi hyvä, että kouluterveyskyselyssä olisi taustamuuttujana esimerkiksi seksuaalinen suuntautuminen. Nyt mä ymmärsin, että tänä vuonna se kouluterveyskyselyssä olisi, onko täällä ketään, joka... Se on joka... aikaisemmassa kouluterveyskyselyssä, on jo siitä seksuaalista suuntautumista kysetty yhden, siihen varsinaisesti taustamuuttajana, mutta yhden toisen kysymyksen yhteydessä, ja siellä
Sitä ei mun käsittääkseni vielä analysoitu tai siitä ei ole julkaistu mitään. Nyt tähän uuteen seuraavaan on myös sukupuolen moninaisuus otettu aikaisempaa paremmin huomioon. Et siinä on mun mielestä hyvä malliesimerkki siitä, että myös näissä niin kun, ministeriöiden ja julkisen sektorin rahoittamissa tutkimushankkeissa niin voidaan ottaa kyllä tämä seksuaalisuuden ja sukupuolen moninaisuus huomioon, eikä jämähtää tähän kaksijakoiseen sukupuolimalliin. Joo, hyvä kuulla, että ollaan menossa eteenpäin. Kiitos. Sitten tässä keskellä siellä laidassa. Keskellä laidassa kuulostaa omituiselta, mutta olkaa hyvä. Keskellä laidassa. Eeva Anttila taideyliopistosta ja Arts Equal -tutkimushankkeesta. Tämä on ehkä kommentti. Voi olla, että se kirvoittaa jotain. Ajattelen tota termiä sukupuolen ilmaisu. Se on hieno termi. Ja tärkeä tämä sana ilmaisu siinä ja liittää tällaiseen itseilmaisuun ja myöskin taidekasvatukseen sitä kautta. Ja meillä on taidekasvatuksen piirissä aika paljon käsitelty sitä, että miten sukupuoli-identiteetin ilmaisua voi harjoitella tai kokeilla myös vaan ikään kuin turvallisesti taidekasvatuksen parissa, jolloin se voi ikään kuin laajentaa sitä omaa identiteetin rakentamista kehollisen tai muun ilmaisullisen toiminnan kautta. Siitä ehkä voisin mielellään kuulla jonkun ajatuksen sinulta. Joo, sukupuolen ilmaisu koulukontekstissa lasten ja nuorten toiminnan parissa, voisin ajatella hyvin. En ole sitä tutkinut, enkä nähnyt siitä myöskään sellaista tutkimusta, joka olisi niin kuin esimerkiksi Suomessa tai edes Pohjoismaissa, kuinka laajasti sitä on analysoitu, mutta että varmaan kaikille ihmisille olisi hyödyllistä eläytyä erilaisiin sukupuoliin ja myös kyseenalaistaa vähän omaa sukupuolta ja haastaa ainakin siihen liittyviä käytäntöjä. Että uskoisin, että iästä riippumatta niin kaikki voi hyötyä siitä, että ei ajattelisi, että minun täytyy toimia näin pelkästään sukupuoleni takia tai olla ilmaisematta tunteitani tai osallistua tietynlaiseen vuorovaikutukseen pelkästään sukupuoleni takia, vaan että kenties sitä voisi pohtia itse kukin. Mutta varmaan se olisi hyödyllistä kouluissa ja varhaiskasvatuksessa myöskin. Tässä vaiheessa mä pyytäisin vielä kaikkia tämän seminaarin puhujia nousemaan ylös. Meidän 7 hienoa asiantuntijaa. Nyt näette, keitä he ovat. Ja voitte kiskaista heitä hihasta tässä vielä ehkä, jos he eivät ihan heti karkaa. Seuraavaksi syrjäytymisen ehkäisemisen mestarikurssi kokoontuu taas ensi tiistaina täällä Kelassa, sama paikka, sama aika, 9-11. Silloin aiheena on syrjäytymisen ehkäiseminen työelämässä. Ja silloin julkaistaan myös infopaketin 3. osa. Mutta nyt kiitos kaikille ja aplodit meidän puhujille.